Lokakuun viimeinen viikko oli yksi tuhoisimmista koko vuonna 2025. Raju 5. luokan trooppinen hurrikaani Melissa Karibian alueella. 6 voimakasta maanjäristystä, magnitudiltaan 6 tai enemmän, vain 3 päivän aikana eri puolilla planeettaa. Lähes historiallinen maailmanennätys sateen määrästä Vietnamissa. Kaikki yksityiskohdat edessä tässä jaksossa. Tänään vastaamme myös kommenttiin, joka ilmestyy lähes jokaisen raporttimme alle. Trooppinen hurrikaani Melissa. Lokakuun 27. aamuna trooppinen hurrikaani Melissa, joka oli saavuttanut 5. luokan, iski Jamaikan rannikolle lähellä New Hopen kaupunkia. Tuulen nopeus nousi lähes 300 kilometriin tunnissa. Se jäi historiaan alueen voimakkaimpana myrskynä 174 vuoden havaintojen aikana. Tuuli paiskoi oksia ja roskia, repi talojen kattoja irti ja kadut täyttyivät nopeasti virtaavista vesimassoista. Myrskyaallon vuoksi historiallisen Black Riverin satamakaupungin kadut joutuivat täysin veden alle. Lähes koko St. Elizabethin parish, joka on maan tärkein maatalousalue, oli myös vedenpeitossa. Useat perheet jäivät eristyksiin ulkomaailmasta, eikä pelastushenkilöstö päässyt heidän luokseen. Hurrikaanin tuhoisa seinämä saavutti Montego Bayn, maan 3. suurimman kaupungin ja keskeisen matkailukeskuksen. Vesi virtasi hotellien katoista kuin vesiputous. Rakennukset tulvivat. 3/4 saaren asukkaista jäi ilman sähköä tai viestiyhteyksiä. Noin 15 000 ihmistä löysi turvaa väliaikaisista suojista. Koko Jamaika julistettiin katastrofialueeksi. Paikalliset asukkaat vertasivat tapahtunutta katastrofielokuvan kohtauksiin. Palmut poikki kuin tulitikut, tiet huuhtoutuneina pois ja talot seisoivat vesiikkunoihin asti. Katastrofi vaati maassa 19 ihmisen hengen. Toinen maa, joka joutui hurrikaanin suoraniskun kohteeksi, oli Kuuba. Myrsky toi alueelle kaatosateita ja myrskyaallon. Viranomaiset evakuoivat etukäteen yli 735 000 ihmistä, pääasiassa matalilta ja rannikkoalueilta. Tulvista, vaurioituneista katoista ja kaatuneista sähkölinjoista raportoitiin. Melissa ei säästänyt muitakaan Karibian maita, vaan jätti jälkeensä tuhoa ja ihmisuhreja. Haitissa hurrikaani toi mukanaan rankkasateita ja puuskaisia tuulia. Petit Guaven kaupungissa joki tulvi yli äyräidensä, peittäen alleen taloja ja siltoja. Virallisten tietojen mukaan vähintään 30 ihmistä kuoli ja osa on edelleen kateissa. Maanvyöryt, tulvat ja pois huuhtoutuneet tiet tekivät monista kylistä pelastajille saavuttamattomia. Haitian viranomaiset kutsuivat tapahtunutta kansalliseksi katastrofiksi. Dominikaanisessa tasavallassa myrsky vaati 1 ihmisen hengen ja 1 henkilöstä raportoitiin kadonneena. Melissa oli yksi voimakkaimmista hurrikaaneista Atlantilla koko havaintohistorian aikana. Türkiye. Lokakuun 27. päivän iltana magnitudiltaan 6,1 oleva maanjäristys rekisteröitiin Syndürgyn alueella Balıkesir'in provinssissa. Hypokeskus sijaitsi noin 6 kilometrin syvyydessä. Tärähdykset tuntuivat paitsi naapuriprovinsseissa myös lähivaltioissa. Huolimatta järistyksen voimakkuudesta ja sen epicentterin matalasta syvyydestä, ihmisuhreista tai merkittävistä tuhoista ei raportoitu. Balıkesirissa 4 rakennusta romahti, joista 3 oli jo aiemmin vahingoittunut edellisessä seismisessä tapahtumassa. 26 ihmistä loukkaantui eriasteisesti. Manisan provinssissa tärähdykset vaurioittivat 83 rakennusta 9 kunnan alueella. 42 asukasta tarvitsi lääkinnällistä apua. Pääiskun jälkeen seurasi seisminen parvi. Yön ja lokakuun 80. aamupäivän välillä rekisteröitiin noin 500 jälkijäristystä, josta 12 oli magnitudi yli 4. Viranomaiset pystyttivät väliaikaisia telttasuojia ulkoilmaan, sillä monet asukkaat pelkäsivät palata koteihinsa uusien tärähdysten riskin vuoksi. Kova sade vaikeutti sekä pelastusryhmien työtä että ihmisten elämää. Jotkut paviljongeissa ja kahviloissa suojassa olleet ihmiset juoksivat jälkijäristysten aikana takaisin kadulle siitä huolimatta, että satoi kaatamalla. Seismologian havaintojen mukaan alueella on viimeisen
3 kuukauden aikana rekisteröity noin 12 000 maanjäristystä ja tämä nouseva trendi jatkuu ja ylitää normaalitasot. On syytä huomata, että vain viime viikolla, vain 3 päivän aikana, maassa tapahtui 6 voimakasta, magnitudiltaan 6 ja sitä suurempaa maanjäristystä eri puolilla planeetaa. Argentiina. Lokakuun 25. päivän aikana rajut sateet iskivät Argentiinan pääkaupunkiin Buenos Airesiin ja sen esikaupunkeihin. Joillakin alueilla mitattiin jopa 155 millimetriä sadetta, enemmän kuin kuukauden keskiarvo, ja suurin osa tästä sademäärästä satoi vain 2 tunnin aikana. Liikenne useilla keskeisillä valtateillä lamaantui. Joillakin alueilla autot jäivät veden alle lähes kattojaan myöten. Myös lähiliikenne häiriintyi. Medranopuron, joka laskee La Plata-jokeen, vedenpinta nousi lähes 25 kertaa ja ylitti 5 metriä. Tästä tuli tulvien pääasiallinen syy. Kaupungin kadut muuttuivat virtaaviksi vesimassoiksi ja asukkaat joutuivat liikkumaan vettä vyötäröön asti. Metropolialueella noin 45 000 kuluttajaa jäi ilman sähköä. Historiallisten tietojen mukaan näin äärimmäinen sademäärä lokakuussa on Buenos Airesissa erittäin harvinaista. Havaintoja on tehty täällä vuodesta 1906 lähtien, ja tämä on vasta 3. kerta, kun lokakuussa on 1 päivän aikana satanut yli 100 millimetriä. Myrsky Benjamin. Lokakuun 23. päivän alkaen myrsky Benjamin pyyhkäisi yli Euroopan tuoden mukanaan voimakkaita tuulia, rankkasateita ja tulvia. 7 maassa julistettiin oranssi säävaroitaso. Äärimmäiset sääolosuhteet aiheuttivat häiriöitä tie-, juna-, lautta- ja lentoliikenteessä. 24 tunnin aikana suuret lentoyhtiöt peruuttivat yli 260 lentoa ja viivästyttivät yli 870. Tuhannet ihmiset jäivät jumiin Lontoon, Amsterdamin, Pariisin, Dublinin ja Frankfurtin lentokentille. Suurimmat vahingot kirjattiin Ranskassa. Hirmumyrskyn voimakkuuden saavuttaneet tuulet pieksivät Englannin kanaalin ja Atlantin rannikkoja, ja Korsikan saarella puuskien nopeus nousi 168 kilometriin tunnissa. Viskajanlahdella aallonkorkeudet ylittivät 14 metriä. Eri alueilla 7 ihmistä loukkaantui kaatuvien puiden vuoksi. 140 000 taloutta jäi ilman sähköä. Pariisin ja sen esikaupunkien puistot ja puutarhat suljettiin väliaikaisesti. Corrèzen ja Cantaalin departementeissa satoi rankasti. Vuorokaudessa satoi 109 millimetriä. Korsikalla tapahtui traaginen tapaus. Mies joutui voimakkaan virran viemäksi. Hänen ja hänen perheensä uiskennellessa Fangojoessa vesi nousi niin nopeasti, että se yllätti heidät. Hänen vaimonsa ja 2 lastaan pelastettiin. Yhdistyneessä kuningaskunnassa, Suffolkin kreivikunnassa, yli 2000 kotia jäi ilman sähköä. Tuulet ylsivät 120 kilometriä tunnissa, kaataen puita rautatiekiskoille. Alankomaissa puuskat ja kaatosade aiheuttivat ruuhka-aikana yli 900 kilometrin liikennejonot. Myös pikajunaliikenne keskeytettiin. Sveitsissä kaikki Genevejärven lauttavuorot peruttiin varustamoyhtiön toimesta. St. Gallenin kaupungin lähellä voimakas tuulenpuuska kaatoi perävaunun, ja tämä tukki väliaikaisesti liikenteen valtatie A13 2 tunnin ajan. Espanjassa palomiehet vastasivat yli 600 hätäpuheluun, jotka liittyivät tuulen aiheuttamiin vahinkoihin. Kaikkiaan 26 ihmistä loukkaantui, joista 11 tarvitsi sairaalahoitoa. Tarragonan provinssissa myrsky aiheutti toisen tragedian. Mies joutui voimakkaiden aaltojen viemäksi ja hukkui. Uusi-Seelanti. Lokakuun 22. päivänä Uutta-Seelantia koettelivat jo toistamiseen viikon sisällä hirmumyrskyn voimakkuuden saavuttaneet tuulet, aiheuttaen jälleen tuhoa ja kaaosta. Myrsky oli voimakkaimmillaan pääkaupungissa Wellingtonissa sekä useilla Eteläsaaren alueilla. Joillakin alueilla tuulenpuuskat nousivat 230 kilometriin tunnissa. Useille kärsineille alueille julistettiin punainen, korkein varoitustaso, mikä on tällä alueella äärimmäisen harvinaista. Maan suurimmassa alueessa, Canterburyssä, viranomaiset joutuivat julistamaan hätätilan. Myrsky raivosi hurjalla voimalla, tuuli kaatoi puita juurineen, repi kattoja
lentoja irti ja jätti kymmeniä tuhansia koteja ilman sähköä. Yli 200 lentoa jouduttiin perumaan ja useita valtateitä suljettiin. Voimakas tuuli myös sytytti maastopaloja, mikä teki sammuttamistyöstä äärimmäisen vaikeaa. Yhdysvallat. Lokakuun 25. päivän yön aikana voimakkaat ukkosmyrskyt iskivät Dallas-Fort Worthin alueelle, suureen kaupunkialueeseen Pohjois-Teksasissa. Tuulen nopeudet ylsivät 108 kilometriin tunnissa. Tutkasignaalit viittasivat aluksi mahdolliseen tornadoon, mutta myöhemmin asiantuntijat päättelivät, että havaitut vahingot vastasivat enemmän suoraviivaisia tuulia, joiden arvioitiin olleen noin 135 kilometriä tunnissa. Myrskyyn liittyi satoja salamaniskuja. Useat osuivat asuinrakennuksiin, aiheuttaen 6 tulipaloa Dallasin ja Dentonin piirikunnissa. 24 tunnin aikana Dallas-Fort Worthin lentoasemalla satoi 79 millimetriä, rankin lokakuinen sademäärä, joka siellä on rekisteröity 4. vuosisataan. Aamuun mennessä 260 000 Houstonin, Teksasin suurimman kaupungin, asukasta jäi ilman sähköä, kun myrskyrintama kulki alueen yli. Lokakuun 26. päivän iltaan mennessä sama sääjärjestelmä oli siirtynyt Floridaan, tuoden mukanaan katastrofaalisia sateita. Kymmeniä teitä ja asuinalueita jäi veden alle. Sanfordin alueella liikenne häiriintyi yhdellä osavaltion tärkeimmistä liikenneväylistä, joka jäi veden peittoon. Äkillisten tulvien vuoksi National Weather Service julisti hätätilan. Hurtin harvinainen toimenpide tällä alueella. Lake Countyn alueella joillakin paikoilla satoi vuorokauden aikana jopa 500 millimetriä, määrä, joka on verrattavissa hirmumyrsky Ianin aikana mitattuihin lukemiin, yhteen Yhdysvaltain historian tuhoisimmista. Tulvien seurauksena teitä ja infrastruktuuria vaurioitui Mount Doran ja Houstonin kaupungeissa. Joillakin alueilla asukkaita kehotettiin voimakkaasti keittämään juomavesi. Houstonin lähellä raportoitiin 2 nielusta, joiden oletetaan syntyneen maaperän eroosion seurauksena. Vietnam. Viime viikolla Keski-Vietnam joutui katastrofaalisten tulvien kohteeksi ennätysmäisten sateiden jälkeen. Huen kaupungissa, maan entisessä keisarillisessa pääkaupungissa, joka tunnetaan historiallisista muistomerkeistään ja Unescon maailmanperintökohteista, satoi 1 päivän aikana yli 1700 millimetriä. Tämä on maailman toiseksi suurin vuorokautinen sademäärä koko meteorologisten havaintojen historiassa. Katastrofi vaati 10 ihmisen hengen ja 5 ilmoitetaan olevan kadoksissa. Keski-Vietnamin kaupungit olivat lähes täydellisesti halvaantuneita. Huessa ja Da Nangissa 10 kaupunginosat jäivät veden alle ja joillakin alueilla vedenpinta nousi jopa 4 metriin. Asuinalueet tulvivat, tiet tuhoutuivat ja sillat vaurioituivat. Tratanin kunnassa 30 maanvyörymää tuhosi 11 taloa. Huongjoen kriittisten rautatiesiltojen sortumisen estämiseksi tulvavesien vuoksi alueelle lähetettiin 2 junaa, jotka kuljettivat yhteensä yli 1100 tonnia kiviä siltojen vahvistamiseksi. Tuhon laajuus on valtava. Yli 65 000 kotitaloutta jäi. Usein raportteistamme kertovien videoiden kommenteissa katsojat kirjoittavat, ettei ilmastossa tapahdu mitään, että kaikki on kuten ennenkin. Satoi, oli maanjäristyksiä, aivan kuten ennen. Me iloitsemme vilpittömästi niiden puolesta, joita ilmastokatastrofi ei ole vielä koskettanut. Mutta kuten sanonta kuuluu, on parempi oppia ilman omia virheitä. Me voimme vain jakaa teille tietoa ja ehdottaa 3 askelta turvallisuutenne vuoksi, ja teillä on oikeus päättää, noudatatteko niitä vai ette. Ensimmäinen askel. Lukekaa uutisia ihmisistä, jotka ovat selviytyneet luonnonkatastrofeista. Yrittäkää asettua heidän asemaansa. Voitteko kuvitella, että kotinne peittyy kokonaan veden alle minuuteissa tai tuhoutuu tornadosta, jota alueellanne ei ole koskaan ennen esiintynyt? Ensimmäinen asia, jonka kaikki selviytyjät sanovat on, emme odottaneet tämän tapahtuvan. Äkillisyys on päätekijä. Tämä tarkoittaa, että ihmisille ei annettu varoitusta ja mikä tärkeintä, luonnon katastrofit kehittyvät erittäin nopeasti ja ovat yhä tuhoisampia. Lisäksi moni ei tiedä, miten tällaisissa tilanteissa pitää toimia, koska he eivät ole koskaan ajatelleet, että se voisi koskettaa juuri heitä. Ja vielä yksi asia, jonka kaikki katastrofien silminnäkijät mainitsevat. Sen jälkeen he jäävät yksin onnettomuutensa kanssa. Ei ole paikkaa asua, ei ruokaa, ei juomavettä. Kyllä,
Kyllä, pelastajat tekevät kaikkensa, mutta heidän tekniset ja inhimilliset resurssinsa ovat äärimmäisen rajalliset. Meidän täytyy ymmärtää, että oman elämämme pelastaminen on meidän omalla vastuullamme. Toinen askel. Ymmärrä, mitä ilmastossa todella tapahtuu. Kansainvälisen tiedetiimin Allatra-työn ansiosta ilmastokatastrofien todelliset syyt ja keinot niiden estämiseksi on tunnistettu. Voit tutkia näitä monitieteisiä tutkimuksia itse, sillä kaikki tieto on julkisesti saatavilla ja esitetty yksinkertaisella, helposti ymmärrettävällä kielellä. Tieto poistaa pelon ja rohkaisee toimintaan. Kolmas askel. Meidän täytyy kiireellisesti tiedottaa kaikille planeetan ihmisille nopeasti pahenevasta ilmastokriisistä. Tuhannet huolestuneet vapaaehtoiset levittävät jo tätä tietoa sosiaalisessa mediassa. Tänä päivänä koko ihmiskunnan täytyy nostaa ilmastokysymys yhtenäisenä äänenä ja vaatia kansainvälisen tiedekeskuksen perustamista tämän ongelman tutkimiseksi ja ratkaisemiseksi, erityisesti mikro- ja nanomuovien osalta, kuten aiemmissa raporteissa on käsitelty. Jotta parhaat tiedemiehet voisivat löytää ratkaisut, yhteiskunnan täytyy luoda kysyntä. Toiminnan täytyy alkaa nyt. Yksinkertaisin asia, jonka jokainen ihminen voi tehdä, on olla vaikenematta.